Adventti tarkoittaa jouluun valmistautumista, joulun odotusta, polkua kohti valoa. Joulun on neljä adventtisunnuntaita ja jokaisena sunnuntaina sytytetään yksi adventtikynttilä lisää. Kun viimeinen adventtikynttilä syttyy, on joulu jo lähellä. On ulkona niin pimeää, tahdon odotuksen kynttilän sytyttää. Toivon kynttilän valon loistavan ja lämpöä sulle suovan. Jouluilon kynttilän sytytän ja valon kaksinkertaistan. Tahdon kanssasi olla ja kohti joulua yhdessä kulkea. Rauhan kynttilän tahdon sytyttää ja levollista aikaa kaikille toivottaa. On neljäs kynttilä rakkauden se joulun sanomasta muistuttaa. Joulu tulee sydämeen, ei vaadi eikä pyydä, vaan ottaa vastaan joulun ihmeen. Yli 2000 vuotta sitten pienessä Nasaretin kaupungissa asui Maria ja Joosef. Maria odotti vauvaa. Eräänä päivänä Joosef kuuli keisarin määräyksen, että kaikkien piti mennä siihen kaupunkiin, jossa on syntynyt. Joosef oli syntynyt Betlehemin kaupungissa. Marian ja Joosefin piti siis lähteä pitkälle matkalle. Mutta miten Maria jaksasi kävellä niin kauas? Joosef laski rahansa. Vain muutama lantti. Marjalle täytyi hankkia aasi jonka selässä hän voisi ratsastaa matkalla Betlehemiin. Mutta rahat eivät riittäisi Aasiin. Kuinka eräs mies yritti saada Aasia liikkeelle? Se ei hevahtanutkaan. Se jopa puri miestä ja sai piiskasta sivalluksen. <tös> Joosef meni miehen luo ja kielsi häntä lyömästä Aasiaa. Aasi mulkaisi Joosefia epäluuloisesti. Käänsi korvansa ja istahti pyllylleen. Mies sanoi yllättäen Joosefille, jos anna pari lanttia, niin aasi on sun. Et kylläkään saa sitä tänään liikkeelle, sillä se on kaupungin tyhmin ja rumiin aasi. Joosef antoi rahansa ja mies häipyi äkkiä. Joosef katseli surullisena Aasia. Ja Aasi irvisti Joosefille. Miten minä saan sinut vietyä kotiin, Joosef jutteli Aasille. Jos nyt edes kävelet, niin saat kotona tuoretta heinää ja raikasta vettä. Ehkä vähän jyviäkin. Sinusta tulee Marian Aasi ja sinun pitäisi kantaa hänet Beetlehemiin, sillä Maria odottaa vauvaa. Joosef lähti vetämään aasia. Se vähän juntturoi, mutta antoi vetää itseään. Joosefia pelotti, että aasi taas istuisi, eikä hievahtaisikaan. Maria jo odotti pihalla Joosefia, sillä alkoi jo olla myöhäinen ilta. Kun Maria näki aasin, hän ilahtui ja riensi silittämään ja rapsuttamaan aasia. Voi Joosef, ostitko sinä minulle aasin? Maria katsoi aasia silmiin ja näki niissä tähdet. Hieno aasi, viisas ja se on varmasti voimakas ja se on kelpo aasi. Se pitää harjata ja hoitaa ja sille pitää antaa vettä ja syötävää ja sitten sen täytyy levätä. Maria oli aivan ihastuksissaan aasistaan. Kiitos, Joosef, kun hankit minulle kaupungin hienoimman aas. Harjaamisen ja hoitamisen jälkeen aasi näytti todellakin hienolta. Kun Maria kutsui aasia luokseen, se totteli heti eikä yhtään äänkyrönyt. Maria halasi aasian ja silitti sitä. Jaksatko kantaa minut peetlehemiin? Aasi vastasi päätään nyökyttämällä. Niin lähtivät Maria, Joosef ja Aasi kohti Betlehemiä, kohti maailman ensimmäistä joulua. Edessä oli pitkä ja vaikea matka, mutta sitä joulua viettivät enkelitkin ja sitä joulua mekin saamme viettää vieläkin. Betlehemissä syntyi Jumalan lahja maailmalle, toivon ja ilon lahja, suuren rakkauden lahja, Jeesus lapsi. Joulu on odotusta. Joulu on touhotusta. Joulu on ihmetystä. Joulu on iloa. Siunauksen sadetta. Jeesus lapsen valoa. Siunauksen sadetta sinulle ja minulle. Ihan meille kaikille. Hyvää joulun odotusta sinulle.